Niin, päivää kaikille meidänkin puolesta. Eli mä olen Leinosen Ansa täältä Jyväskylän kaupungilta. Olen viimeisimpänä hommana tehnyt yksityisten sosiaalipalvelujen valvontaa ja mulla on tänä vuonna ollut ilo olla mukana tämmöisessä nuorten kehittäjäryhmätoiminnassa Pesäpuun kanssa ja mulla on vierelläni tässä yksi viisas nuori kehittäjäasiakas. Kerrotko itse lisää vähän itsestäsi? Joo, eli olen Nokireen Sandra. Olen 24-vuotias ja mulla on semmoinen tausta, että mut on 6 vanhana huostaan otettu ja on sieltä asti aina jälkihuoltoa asti ollut sitten lastensuojeluasiakkaana ja tosiaan jälkihuolto nyt on 3 vuotta sitten jo päättynyt ja 3 erilaisessa perheessä olen asunut elämäni aikana ja erilaisten ammattilaisten kanssa olen ollut tekemisissä. Sä oot kerinyt myöskin opiskella ammatin tässä kyllä, välissä. Joo, eli olen myös ammatiltani nuoriso- ja vapaa-ajanohjaaja. Ja haluan heti vielä mainita sen rohkeuden ja hienon halun, että olet itse ottanut yhteyttä nyt meihin ja tullut mukaan meidän ryhmään kehittämään palveluja. Kyllä, oikeastaan tänä syksynä olen päässyt tuonne Pesäpuun kanssa tekemään, tai Pesäpuulle tekemään niin kuin, vähän niin kuin töitä, että tämmöisenä kokemusasiantuntija. No, me on kuultu väkevät esitykset tästä niin kuin teorian tasolla ja sitten tuosta edellinen puheenvuoro oli hyvin vaikuttava, kiitos siitä niin kuin kokemuksista. Niin jos ajattelet niitä sun asiakkuuden polkuja, mitkä on lähtenyt aika pienestä lapsesta ja nyt niistä on osasta kulunut aikaa enemmän, osasta vähemmän, niin mitkä siellä on ollut semmoisia hyviä ja toimivia kokemuksia ammattilaisten yhteistyöstä? No oikeastaan semmoiset tilanteet, kun mä oon saanut olla se lapsi tai nuori ja mä oon tiennyt, että ne mun asioiden kanssa työskentelevät ihmiset, niin niiden se yhteistyö on ollut aukotonta ja sellaista, että mä oon voinut luottaa, että ne tietää kaikki yhtä lailla sen mun tilanteen ja että niillä kaikilla on yhteinen halu ja yhteiset tavoitteet niiden mun asioiden edistämiseksi. Ja silloin, että mun ei tarvitse tavallaan lapsena ja nuorena olla kertomassa niin kuin alusta alkaen aina juurta jaksaen uusille ihmisille, että mikä se tilanne on, vaan mä oon saanut keskittyä niin kuin siinä hetkessä kertomaan, että miltä musta nyt tuntuu. Ja myöskin jotenkin haluaisin vielä korostaa sitä, että silloin kun ne mun kanssa työskentelevät ihmiset, ketä nyt on esimerkiksi voinut olla sitten perhekodin vanhemmat tai koulun työntekijät tai perheneuvola tai ihan mikä tahansa taho, niin silloin kun mä oon tiennyt, että niillä on semmoinen yksiköysi, mitä ne vetää, ja niiden se päällimmäinen tavoite on se mun tilanteen edistäminen, ja ne puhuu niistä asioista niin kuin samalla kielellä mulle. Mistä sä tunnistit silloin lapsena tai vähän niin kuin nuorena, että nyt on kyse siitä, että vedetään yhtäköyttä? Minkälaisista asioista sen huomasi tai tunsi? Silloin kun mulle tuli lapsena semmoinen olo, että tai kun mulle puhuttiin siitä mun tilanteesta, niin kaikki puhuvat siitä niin kuin yhteistä näkökulmasta. Oikeastaan se on ehkä helpompi selittää sitä kautta, että on myös semmoisia kokemuksia, että joku ammattilainen tuli esittämään mulle mun elämäntilanteesta tämmöisiä väittämiä tai tällaisia asioita, että no, näinkö tämä tilanne on. Ja sitten joku toinen ammattilainen taas, joka mun asioista tietää tai työskentelee mun kanssa, niin puhuukin aivan niin kuin aivan päinvastaista. Jotenkin, että siinä on niinku semmoisia huomattavia eroja, että minkälaisia näkemyksiä mun elämästä niillä ihmisillä on. No miten tuommoisesta tilanteesta päästiin sitten eteenpäin? Ja miltä susta tuntui silloin? No muistan, että jouduin sitten ehkä itse kyseenalaistamaan niitä asioita. Tai sillä tavalla ehkä hämmennyin siinä tilanteessa, mutta sitten osasin myös tarkentaa, että hetkonen, että eikös me just olla puhuttukin näin tämä asia. Tai että joudun, joo, muistan, että olen myös joutunut sanomaan, että ei tämä asia mene näin, tai ei näin ei ole tapahtunut, tai minä en ole sanonut tällä tavalla missään vaiheessa. Sä oot ollut rohkea ja sanonut oman äänesi. Kysyikö sitä joku vai viittasitko sä, että minulla on asiaa? Oikeastaan jos silloin tavoitat jonkun tilanteen, mikä oli? No oikeastaan lapsena
varmaan muistan semmoisia tilanteita, että jouduin sitten jälkeenpäin palaamaan siihen, kun olin asiaa miettinyt, nyt joku tässä ei täsmää, niin jouduin sitten palaamaan ja sanomaan vaikka perhekodin vanhemmille, että tämmöinen asia jäi vaivaamaan sitä palaverista, että eihän se mennyt ollenkaan niin kuin piti tai muuta, mutta ehkä sitten vähän vanhempana, niin suu sai auki siinä samassa tilanteessa aika hyvin. Että mitä sille sun tiedolle tapahtui sitten, kun sä sanoit vaikka jälkikäteen, että miten tämä tällä lailla meni? En osaa sanoa, että ehkä siihen varmasti sitten on palattu myöhemmin sosiaalityöntekijän kanssa vaikka puhelimessa tai sitten jos on kotona käynyt biologisten vanhempien luona, niin siellä ollaan juteltu asiasta tai muuta. Mutta joo. Mitkä sun mielestä on ollut parhaita kokemuksia siitä, että sä oot saanut osallistua omaan asiasi? No, jos mietitään vaikka tämmöisiä palavereita, missä on ollut biologiset vanhemmat paikalla ja perhekodin vanhemmat ja sosiaalityöntekijä. Mun tapauksessa ne arviointitilanteet ehkä oli jo sellaisia, niin parhaita kokemuksia on tullut siitä, kun mulle on annettu aikaa sanoa. Että jos multa on kysytty mun tilanteesta, niin jos en mä oon heti saanut suuta auki, niin sitä ei ole sivuutettu niin, että mulla ei olisi mitään sanottavaa, vaan annettu aikaa ja sitten ehkä just semmoisia työkaluja siihen, että millä tavalla mä oon voinut sitä mun asiaa niin kuin esittää. Ja ihan semmoinen pieni, mutta lämmin muisto myös siitäkin, että joskus kun tämmöistä palaveria on järjestetty tai on tiedossa, että on tullut, niin perhekodin vanhemmat on saattaneet kysyä, että mitä sä haluat tarjota kahvin kanssa siellä palaverissa, niin se on heti ollut jo semmoinen, että okei, että nyt jos mä saan päättää, niin se on sitten vaikka mokkapaloja. Tilannetta on ennakoitu ja sä oot saanut olla mukana sitä ihan valmistelemassa. Ihan semmoinen pieni, mutta todella tärkeä lämmin muisto ja niin myös tuommoista ihan yksinkertaista asiasta. Joo. Saatko kiinni muista asioista, jotka on tuottanut turvallisuutta sulle silloin, kun on ollut niin kuin aika jännittäviäkin asioita ratkaistavana? Tai joku muu tapa tai tilanne, mistä on jäänyt hyvä muisto? Varmaan sellaiset nimenomaan sellaiset tilanteet, kun siinä on niin kuin puhuttu sen. Ja tietenkin mulla on niin pitkä se historia siellä, että on ollut eri ikävaiheessakin ja muuta, mutta tavallaan niin, että ollaan puhuttu niistä siitä nimenomaan mun elämän tilanteesta ja semmoisesta, että puhutaan niistä asioista eikä puhuta niinkään minusta ihmisenä. Ja niin kuin tuossa aiemmin tulikin jo ilme, että arvioidaan sitä mun elämän tilannetta eikä minua ihmisenä, niin niistä on tullut hyvä mieli tai semmoinen, niin kuin, että on silloin ollut semmoinen helpompi istua siinä pöydässä. Ja mikähän voisi, mulla oli äsken mielessä joku myös, ehkä nimenomaan semmoinen, niin kuin, että sen lapsen, kun mä oon ollut se lapsi, niin ollaan puhuttu sillä kielellä, mitä minä ymmärrän, eikä tämmöisillä hienoilla termeillä tai pitkillä lauseilla tai ainoastaan katsota sitä paperia, että mitä se lukee mustaa valkoisella, vaan se, että on niin kuin kysytty, nimenomaan kaikki varmaan semmoinen osa, tai semmoinen, että kysytään multa ja puhutaan sitä mun kieltä, niin siinä se on ollut varmaan. Ihan lyhyesti. Mun tekee vielä mieli tarkentaa, että minkälainen suhde sulla oli sosiaalityöntekijään? Sä muistatko siitä mitä? Muistan. Mulla on ollut useampi sosiaalityöntekijä. Osan on nähnyt kerran ja osan on nähnyt jopa vaikka 5 kertaa. Että on ollut sitä vaihtuvuutta aika paljon. Mutta ihan siis pääosin positiiviset muistot. Ehkä se on näkynyt mulle vähän semmoisena kuitenkin, että kun se sosiaalityöntekijä on vaikka vaihtunut, niin häntä ei ole ihan perehdytetty niihin mun asioihin. Tai on ehkä perehdytetty nimenomaan semmoisen niin kuin paperin kautta, että missä on perustiedot ja tämmöiset, mutta että ei siihen ihan mun kokonaisvaltaiseen tilanteeseen. Jolloin se on sitten mulle ollut aina aika raskasta ruveta kertomaan sille sosiaalityöntekijälle alusta asti, että kuka mä olen ja mistä mä tulen ja minkälainen mun historia on. Ja varsinkin kun ei mun tee semmoisia asioita mieli niin kuin lapsena kertoa, vaan haluaisin kertoa, niin kuin, että kuka mä tässä hetkessä olen ja mitä mulle nyt kuuluu. Vaikka silloin, kun sä oot ollut viimeisessä perhekodissa sitten asumassa, niin minkälaisia ammattilaisia siinä oli silloin sun ympärillä
jotenkin mukana esimerkiksi palaverissa? Oliko se joukko kovin iso vai tiivistykö se? Tunnistitko sinä heitä? No ei se oikeastaan. Siis siinä oli biologiset vanhemmat ja perhekodin vanhemmat ja sitten sosiaalityöntekijä. Tekijä oikeastaan niin kuin paikalla, mutta tiedän, että silloin he tekivät yhteistyötä myös koulun edustajan tai koulun, eli luokanvalvojan opettajan kanssa ja perheneuvolan työntekijän kanssa. Ja mietin, että olisikohan ollut joku muu vielä. Ei välttämättä. No kun me tuossa äsken katseltiin noita teoriapohjahäkkyreitä, siinä oli mahdottoman pitkiä asialistoja ja monia asioita, niin osuiko sun silmä johonkin niistä erityisesti, taikka tuliko joku kommentoimisen tarve mieleen niistä? No varmaan semmoinen, että jos tuo monitoimijainen arviointi nykypäivänä on tuolla tasolla, mitä se tuolla dioilla on, niin se on ihan äärettömän hienoa ja siis erinomainen edistysaskel varmastikin siitä, mitä se on ollut vuonna 1999, kun mä oon muuttanut niin kuin kotoa pois ja päässyt tänne palveluiden piiriin. Että toivon mukaan suunta on nousujohteinen. Sä valitsit tähän taustakuvan. Niin meillä, se oli meidän ainoa dia. Niin, haluatko siitä kertoa jotakin, mikä sai sut valitsemaan tätä? No kuva puhuu kot puolestaan. Siitä varmasti jokainen ymmärtää. Hyvä. Tuleeko nyt vielä jotain erityistä mieleen vai avataanko yhteiskeskustelu? Niin, onko joku erityinen terveinen sulla vielä? Niin, ehkä kaikille lasten ja nuorten kanssa työskenteleville. Niin kuin voin tälleen nimenomaan tästä kokemusasiantuntijan roolista sanoa sen verran, että kun kohtaatte niitä lapsia ja nuoria, niin mä tiedän, että teidän pitää tarkastella sitä tilannetta ammatillista näkökulmasta ja teillä on tietyt pykälät ja muut, mitkä teidän työssä pitää täyttää, mutta koittakaa hetkeksi asettua itse tai asettaa, jos on omia lapsia, niin oma lapsenne, niin sen lapsen ja nuoren saappaisiin. Ja jutelkaa ja olkaa sen lapsen kanssa niin, kun toivoisitte, että teitä itteenne kohdeltaisiin siinä kohtaa, kun te istutte siinä pöydän päässä. Se pätee ihan kaikkeen muuhunkin elämässä kyllä, että kohdelkaa toisiaan niin kuin toivoisitte itteenne kohdeltavan, mutta myös tässä tapauksessa. Koska mä luulen, että se poistaa aika paljon sitä semmoista, niin kuin, semmoista terveellä tavalla poistaa semmoista ammatillisuutta tai semmoista jännittyneisyyttä siitä välistä, että takaa semmoista ehkä inhimillisempää, ihmisläheisempää niistä kohtaamisista. Kiitos, Sandra.